Ja naiset ja herrat, Trump on voittanut toistaiseksi vielä nämä vaalit. Ääntenlaskua on mennyt niin paljon eteenpäin, ja on laskettu, että Trumpin voitto on varmistunut. Siellä lasketaan vielä lisää ääniä, ja se tulee voittamaan luultavasti vielä muutaman osavaltion lisää, eli se tulee aika murskavoitto. Peli ei silti ole pelattu, koska on hyvin, hyvin mahdollista, että nämä tullaan kiistämään jollain tavalla. Eli nyt tästä syytetään taas Putinia ja Venäjää vaalivaikuttamisesta. Ja sitten tämän lisäksi saattaa tulla muuta häslinkiä, että yhtäkkiä löytyy jostain jotain tuhottuja ääniä tai muuta, millä voidaan sitten, tai muuta häslinkiä, millä sitten koitetaan vaikuttaa siihen, että Trump voitti. Nämä yritykset ei tule onnistu, ne tulee luultavasti jäämään aika pieniksi. Saadaan nähdä, mitä kaikkia tuossa koetaan keksiä. No sehän nyt olisi yksi, että Trumpia koetaan taas salamurhata tai jotain tällaista. Tai on mellakoita pieniä kadulla ja muuta. Mutta ne tulee olemaan aika hallittuja. Ja mediahan on nyt jo valmistautunut, tai valmistautui ennen Trumpin voittoa jo, mitä tulisi tapahtumaan, jos Trump voittaa. Suomessa tulee lisää työttömiä Suomessa, kun Trump voittaa. Ai niin, kun Trump voi laittaa näitä tulleja. Hän puhuu muun muassa Kiinasta, hän ei ole puhunut Suomesta mitään. Mutta mun mielestä ihan järkevää, mitäköhän Suomi teki muutama vuosi sitten. Jos mä ostan eBaystä nyt Amerikoista vaikka jonkun tuotteen, käytetyn tuotteen eBaystä joltain henkilöltä, niin mä joudun maksaa sitä Suomen veron päälle. 25,5%. Jos Trump laittaa siihen jonkun se, että sitten amerikkalainen tilaa Suomesta, jos se laittaa siihen jonkun 15% veron päälle, niin tai sen saman 25,5% veron vaikka, niin mitä sitten? Sama homma. Pitäisikö tehdä joku diili hei siinä vaiheessa, hei? Petteri Orpo ja muut. Valitettavasti, sanon ihan suoraan, valitettavasti Orpo on siellä nyt pääministerinä. Valitettavasti meillä on vieläkin tämmöinen paskajärjestelmä kuin poliittinen järjestelmä, mutta se, ketä siellä nyt on sitten, jos pelataan tätä peliä, leikitään tätä peliä, niin otapa sinne Trumpiin nyt yhteyttä ja käy neuvottelua ennen kuin se laittaa. Hei, olisiko tämmöinen juttu, että jos tehdään molempiin vienteihin 0%, me poistetaan se meidän tulli, ja te poistatte teidän tulli. Käydään vapaata kauppaa keskenään, niin kuin joskus ollaan käyty, ennen kuin Suomi laittoi, EU laittoi nämä vitun paskat verot päälle. Ja silti vielä Amerikoista saa halvempaa, vaikka siinä onkin verot, kun Suomessa on muuten vitun kallis, että se vielä tämän välistä. Eli silti vielä on ollut Amerikoista halvempaa tilata ja Temusta ja niin edespäin, Kiinasta. Ja se on aika hässlinkin se Kiinan juttu, ja Trump koittaa suitsia sitä. Ja sitten on täällä tämmöiset niinku keittiötalousekonomistit on sitten tuolla kommentoinut kovasti Twitterissä, niin amerikkalaiset kuin suomalaisetkin, että miten nämä Trumpin niinku tulliehdotus on aivan tyhmä, että jos hän laittaa Kiinalle jonkun 50% tulli esimerkiksi, Trump ei ole sitä sanonut, se määrä ei ole vielä tiedossa. Jos hän laittaa semmoisen, niin amerikkalainenhan joutuu sen maksamaan. Asiakas joutuu sen maksamaan. No, jos se ostaa sen tuotteen, niin kyllä. Tarkoitus on sillä suitsia se, että sinulle tulee jotain kiinakrääsää, mikä on tuotettu lapsityövoimalla, ja se tulee tuolta sitten halvalla sulle, ja sä et osta sitä amerikkalaista tuotetta, mikä olisi 20% kalliimpia, laadukkaampaa ja niin edespäin, kun sä haluat sitä vitun halpaa krääsää. Niin mitä tapahtuu, kun siihen laitetaankin siihen kiinapaskaan sen 50% tulli päälle? No se tarkoittaa sitä, että se amerikkalainen rupeaa kilpailemaan sen kaa. Se amerikkalainen tuote, mikä onkin vähän parempi, ja okei, no sit voikin maksaa sitä. Itse asiassa onkin halvempi tämä amerikkalainen. Mitä tapahtuu? Porukka ostaa Amerikassa, rahat ei valu ulkomaille, porukka ostaa enemmän Amerikassa vauraus. Se on näin yksinkertaista. Todella yksinkertaista. Ja mitä tarkoittaa se, kun amerikkalaiset firmat on aikaisemmin siirtynyt Kiinaan ja muualle tehtaihin valmistamaan sitten niitä iPhoneja ja muita tuotteita, ja ne ei maksa sitten sieltä veroa, koska ne maksaa sinne Kiinaan eikä USAhan. Niin mitä tapahtuu, kun sieltä onkin kalliimpi lähettää ja ihmiset ei tilakkaa Amerikkoihin enää sieltä.
ja ne hinnat on niin kuin sitten, ne tajuvat sinne järkeen. Mitä se tapahtuu? No, ne tehtaat tulee takaisin Amerikkoihinkin, siellä on halvempaa tuottaa, tuulit on pienempiä niin edespäin. Ja mitä sitten tapahtuu, kun ne firmat on siellä? No, ne maksaa Amerikkoihin veroa, vauraus nousee. Tämä on todella yksinkertaista. Mä en ymmärrä, miksi ihmiset tajuu tätä. Että jopa tämmöinen luuseri, mikä on joskus saanut ekonomian stipendi lukematta kokeisiin, niin ymmärtää tätä. Ehkä se kertoo jotain. Ja mulla on aina fysiikan ymmärrys myös ollut lukematta kokeisiin hyvä. Eli mä ymmärrän syy-seuraussuhteet, mitä yksi asia vaikuttaa toiseen. Se on se, mikä fysiikka on itse asiassa, että nopeus kertaa voima, niin totta kai sitten se, mitä nopeampi, mitä isompi voima siinä on, sitä enemmän se efekti, räjähdys, energiavaikka, jos puhutaan semmoista. Niin mutta ilon ja onnen päivä. Jätetään ylet ja nämä muut itkemään tänne, keksimään omia valheitaan siitä, miten Suomessa nousee työttömyys. Kun tässä on politiikat kaivannut hautaa jo kauan sitten jo omilla valinnoillaan, on rahaa siirretty ulkomailla Ukrainaan, koronatukipaketit ja mitä kaikkea. Ja sitten siitä sytetään Putinia, kun me ei osteta halpaa öljyä sieltä niin edespäin. Me ollaan itse tämä hauta kaivettu. Me voitaisiin niin kuin lähteä samanlaiseen vaurausmeininkiin tässä, että pistetään Venäjän kanssa tehdä sopimukset, vaikka niin kuin, mun mielestä kannattaisi Ruotsia ja Venäjän kanssa, kun ne on meidän niin kuin naapurimaita, niin tehdä nollatuontirajoitukset. Että ei mitään tullia molempaa kumpaakaan suuntaan, niin kuin meillä on Ruotsin kanssa Ruotsin laivalla niin edespäin. Valitettavasti siellä sillä lailla ne suklaat maksaa vittu melkein enemmän silti, vaikka se on niin kuin verovapaata. Että siellä vedetään kyllä välistä. Ne paketit on vähän isompia, sitten sä maksat enemmän. Sitten, niin kuin, että ennen se iso Toblerone oli todella halpa ja ne oli ihan, niitä oli kiva ostaa sieltä laivalta. Nyt se iso Toblerone on vaan niin kuin monta pientä Toblerone ja se sitten maksaa ihan vitusti. Et, tässä pitäisi niin kuin, vähän niin kuin muuttua tässä systeemissä. Ja, et, nämä laivatkin voisi tajuta sen, että jos ne hinnat olisi oikeasti halvat, niin porukat voisi käydäkin siellä ehkä vähän enemmän. Ja se myyntimäärä olisi isompi, plus se, että niin kuin niitä hyttejä otettaisiin sitten enemmän ja muuta, niin se kyllä maksaisi sitten se takaisin. Ei ne taju sitä, en tietenkään, ne on siellä vitu tyhmiä. Tällä välillä ollaan myös realistisesti pessimistinen. Ehkä vähän tarttuu, kun olin tuossa Levelin showssa eilen vaalivalvojaisissa. Ja siellä oli tämä hieno mies Junes Lokka, ja hän on hyvin, pärättää hyvin suoraan, mitä hän niin kuin puhuu, ja mä arvostan häntä todella paljon, ja muitakin vieraita, ketä siellä oli. Ja se on kyllä aika tarttuvaa semmoinen rehellinen pessimistisyys tai rehellinen realismi niin sanotusti. Ja se on hyvä sanoa, mitä asiasta ajattelee, eikä lähteä liikaa siihen nössölylinjaan. No anyways, mutta mä ajattelin, että lähdetään nyt vähän sitten, siis tämä peli tulee jatkuu tai todellakaan ohi. Tässä voi olla vaikka mitä, ennen kuin Trump niin kuin allekirjoittaa tammikuussa, niin tässä voi olla vaikka mitä vielä, ja luultavasti tuleekin. Mutta vaikuttaa siltä nyt näissä energioissa, että se tulee olemaan aika pientä. Tuossahan Magentapixia muun muassa ennusteli sitä, että kun on näitä punaisia ja sinisiä ruutuja kääntyy, eli ne on niitä äänestysmääriä, niin aina kun kääntyy punaiset, niin sitten ne kääntyy välillä siniseksi. Eli niitä ääniä huijattiin, mutta sitten ne muuttukin valkoisiksi. Eli tässä on luultavasti tapahtunut se, että siellä on koitettu huijata vaaleissa, mutta sitten siellä on kuitenkin ollut välissä porukkaa, mitkä on korjannut niitä ääniä, esimerkiksi, hei, nämä on väärin nämä laput ja tiedätkö, siellä on tämmöistä juttu ollut, eli se valkoinen kuvaa sitä niin kuin semmoista korkeampaa suojelusta, semmoista energiaa, mikä siellä on. Ja tämä on niin kuin hieno päivä, koska tämä kertoo ensinnäkin siitä, että Amerikoissa nyt tämän joku 70, no Trump on saanut nyt yli puolet äänistä jo, mä en muista, onko se popular vote mennyt yli puolet jo, mutta se tulee saamaan se popular vote joka tapauksessa, ja sitten nämä niin kuin äänestäjämiehet menee sille jo, eli kun se saa ne alueet, niin en mä nyt jaksa käydä sitä, miten nämä nyt lasketaan. Anyways, niin se kuitenkin on todistanut nyt sen jo, että Amerikoissahan on sitten näköjään 70% kansasta nuoria vihaisia natseja. Että tämä on se realismi nyt siellä, että siihen pitää nyt sitten tottua. Ja se, että Suomi tulee nyt sitten, Suomessa tulee työttömyys nousemaan nyt Trumpin takia, siihenkin pitää nyt tässä sitten tottua ja mitäs kaikkea tässä nyt? Varmaan Putin tulee sitten vielä ja niin edespäin. Ja mennään sitten katsomaan vähän meininkiä, että mitä Yle ja muut itkee ja tällaista. Ja varmaan tänään menen sitten, jos on jotain lähetyksiä, niin jonkinlaisia voitojuhlia tässä sitten täytyy kehittää.
No ainakin sitten webikameran kautta, jos ei muuta, niin itse järjestän, sitä pyydän tänne, ellei sitten muilla kanavilla ole, mutta näillä mennään. Mennään katsoa tänne, niin pistetään, voisi hyvä laittaa varmaan tuo monitori päälle, mistä näytetään, koska te ette varmaan, tuo ei oikein sovellu tuo kuvasuhde, tuo mun isomman näytön kuvasuhde, mikä on sitten tuommoinen laaja, on tuossa kikkailua, kakkailua täällä. Alright, ei mennä siihen. Mennään tänne. Elikkä, no joo, mä haluan tähän alkuun varmaan ehkä, ootas mä, tää on taas tämmöstä säätöä, kun Vespa haluaa kaikki täydellisesti, että näkyy urlit teille, että voitte tuolta sitten, nörteimmät voi sitten täältä kirjoittaa nyt sinne, menkää sinne ja yle.fi ja nämä muut. Okei, no joo. Aloitetaan Anitan aamusarnalla, koska ilon ja onnen päivä. Mä pistän samalla kuulokkeet päälle, että mä kuulen itse, mitä tässä. Mä en ole nähnyt tätä videoa vielä. Äänet koneelta tulee. Sarnoja tulee. Alright, Anita osaa hyvin sanottaa nämä energiat maailmalla ja muuta, niin katsotaan vähän tästä sitten, mitä hän tuosta Trumpin voitosta ja tästä ilonpäivästä, mikä tämä onkin. Niin tämä myös todisti myös mun mielestä tämä päivä sen, että ensinnäkin sen, että Amerikoissahan on yli puolet niitä nuoria natseja, vihaisia natseja, ja myös sen, että media on siellä aina väärässä, se todisti myös sen. Ja sen, että Trump valehteli 496 kertaa ja kansa hyväksyy ne valheet, kyllä ne on valheita, kun media niin sanoo, näin se on, että jos Trump nyt sanoi, että 19,5 miljoonaa, ei, kun se oli 20 miljoonaa, se oli Trump taas valehteli. Että näinhän se on, että kyllä, kaivellaan kaikki pikkuluvut ja vittu vedetään persestä läpi ja sitten uskotaan propagandalähteitä eikä Trumpia esimerkiksi. No käydään nyt kohta läpi, mutta mennään tähän. Tämän on itän aamusaarna ja teen vielä toisen videon ton eilisen jatkoksi, koska koen nyt niin suurta helpotusta, että toi Trump on voittanut. Joo, eli selitän vähän semmoisille maallisemmille ihmisille, minkä takia koen helpotusta ja varmasti moni muukin henkinen ihminen kokee. Tällä hetkellä on se, että silloin toisen maailmansodan aikana, kun natsit sitten valloittivat koko Euroopan ja oli tämä holokausti ja sen jälkeen moni näistä pahimmista natsitekijöistä pakeni Amerikkaan ja esimerkiksi EU perustettiin näiden natsisotilaiden ja natsipäälliköiden toimesta. Ja nyt mä niinku tunnen energiassa, että tämä EU:n aikakausi ja tämä natsiaikakausi alkaa olla päättynyt. Tämä kolmas maailmansodan yritys, joka alkoi 2020 tällä koronapandemian huijauksella, niin senkin aika alkaa olla ohi. Ja valo on viimeinkin voittanut. Ja meillähän on kerrottu uutisissa hyvin päinvastaisesti, että aina niitä, joita, muistakaa nämä sanat, niitä, joita haukutaan eniten uutisissa, niin ne on hyviksiä tässä maailmassa, koska maailman median omistaa vain 16 ihmistä. Ja nuo 16 ihmistä on sellaisia, että he eivät halua kertoa meille todellisia asioita maailmasta. Eli kaikki nämä järjestöt, EU, YK, Punainen Risti, kaiken maailman järjestöt, niin on tehty niin kuin väärille perusteille ja tämä energia, mikä tulee Trumpin mukana, on tosi valoisaa. Hän toimii kosmisten olentojen kanssa. Eli Trumpia ja Putinia on ehkä haukutaan eniten maailman politiikassa ja siitä te tiedätte, että he on kuitenkin valon puolella. Just näin. Jos mun porukat katsoo tätä, niin siinä jos kuulitte, Anita kertoo totuuden. Eli kukaan ei ole täydellinen, en sano sitä. Ai niin, mun pitää muuten katsoa se. Ihan nyt vastapainoksi mä aion juhlia tätä Trumpin voittoa sillä tavalla, että mä aion
katsoa semmoisen hienon pätkän, minkä mun äiti on linkittänyt, että mun pitää katsoa nyt ensi lauantaita ennen. Mulla tässä rupeaa päivät juoksemaan. Tehtiin semmoinen sopimus, tai hän on tehnyt semmoisen sopimuksen, ja mä oon nyt sitten niin kuin lupautunut. En mä nyt 100% ole lupautunut katsomaan, olisin, että joo, juu, juu. Mutta nyt mä aion sen sitten katsoa, koska Trump voitti. Ja se on tämmöinen joku Ylen propagandajuttu kuin Tanssia Putinin kanssa, ja siellähän on se joku jotain, niin mä aion katsoa sen sitten ihan tässä itselleni vittuillakseni, koska nyt Trump voitti, niin mulla on ihan sama tässä vaiheessa. Mä aion katsoa sen, ja totta kai siinä on sitten ainakin 50% totta, että on siinä varmaan jotain, mitä mä voin oppia siitä myös sitten. Että näin, ja nyt on aivan hienoa, koska nyt ne viimeiset, jotka on vielä pelkoperseessä siitä, että oi nyt Trump tulee tuhoamaan maailman niin kuin Putinkin ja kaikkeen, niin sitten kun maailman rauha rupeakin tulemaan Trumpin tekojen kautta niin kuin aikaisemminkin on tullut, silloin kun oli tämä Afganistanin sota vai mikä olikaan, niin sehän hoisi sen 2 viikossa pois ja se hoisi nämä rakettimiehet. Hän sanoi niitä sitä rakettimieheksi, että meillä on isommat napit täällä, tyyliet painu vittuu. Niin ei siinä kauan Xipinit munkaan sitten laulun, että siellä kyllä Putin, että kaikki niin kumartaa siinä Trumpin puolelle, ja hän on luonut kaikki hyvät välit ja hyvät diilit ja niin edespäin. Niin hän on rauhan mies. Ja nämä, jostain syystä nämä helvetin mediakeisarit tuolla ei tykkää siitä, että Trump menee paikan päälle juttelemaan myös näiden pahisten, niin sanottujen pahisten kanssa. Ja sen sijaan, kun että sit huudellaan jostain netistä ja kirjoitetaan jotain helvetin samaa artikkelia 10 kertaa, missä on Trump on paha ja niin edespäin, niin Trump menee ihan paikan päälle näiden ihmisten kanssa, mitä niinku jostain syystä niinku rauhanhoituisi sillä tavalla, että pistetään pää pensaan. Se ei todellakaan. Trump menee, se on jutellut Zelenskyn kanssa jo tässä ennakoivasti niinku rauhasta ja ennen. Tässähän oli, kun Zelenski kävi Amerikoissa, niin siinä on vähän taustaa sen verran, että Zelenski laitettiin menemään sinne. Sehän meni sinne vähän niin, vaikka sitten virallisissa lähteissä ja muissa lukee, että se oli Zelenskin itse järjestämään muuta, mutta no, uskoo mihin uskoo. Mutta joka tapauksessa hän meni sitten juttelemaan Trumpille sekä Kamalalle, koska silloin ei ole vielä varma, että kumpi voittaa, mutta kuten tiedettiin, Trump voitti ja näillä mennään, mutta annetaan nyt Annitan jatkaa tässä ennen kuin Vespa hepisee sen enempää. Mitä? Mutta mä katson aina sitä voimaa, mikä on minkäkin presidentin tai poliitikon takana. Nyt se... Juuri näin. Jos oikeasti unohtaa aina sen median täysin. Median analyysit, että siellä on aina joku ukko jotain selittämässä, kun hän on ammattilainen. Kertoo just sitä mieltä, mikä pitää olla tämän median mielestä, niin semmoinen ukko siellä selittää, ja sitten on jotain klippejä, 10 sekunnin klippejä, mistä selitetään bla bla bla, ja sitten kun se konteksti on eri, niin ei, vaan kun katsotte sen Joe Roganin haastattelu Trumpin kanssa 3 tuntia, niin siinä tuli aika hyvin ilmi se, että kuinka Trump oikeasti ajattelee kansan parasta, ja kuinka hän oikeasti on ollut kansan parissa ja on jutellut eri alan työntekijöille, muun muassa poliiseille, että miten siellä voisi asioita parantaa. Sen takia Trump äänestettiin sinne. Se on suuri juttu, että hän tulee siellä ensinnäkin se ekonomia nostamaan. Ja hän oikeasti välittää ja ajattelee kansansa parasta. Ja kattakaa loppuun asti, koska tästä tulee ole todella mehukkaita juttuja, nimittäin me päästään siihen, että miten ja miten Yle tuolla itkee, mennään siihen sitten kohta. Nyt se Trump pääsi, hän on ollut tavallaan vallassa koko tämän ajan siellä kulisseissa, mutta nyt hänet vasta niin kuin virallisesti saatiin valittua, ja se johtuu siitä, että maailman energia on tänä vuonna vasta muuttunut, ja se kultainen aika on alkanut vasta tänä vuonna. Ja ennen kuin Anita sanoi tuon, niin mä ajattelen ihan samaa, että nyt, sehän on tavallaan alkanut 2012 se puhdas aalto, mutta sitä ennen ollut siihen kuuluu se kaos, se puhdistusalus. Niin nyt ollaan menty semmoiseen etappiin, että mä itsekin voisin sanoa, että tämä on mulle itselleni tavallaan se the event. Ja tämä ei ole tietysti se ainut the event, mutta tämä on se the event, mikä niinku avaa nyt sen, että nyt
vihdoinkin tuosta vitun alasajo paska pellelystä ollaan päästy eteenpäin. Eli nyt ollaan oikeasti siellä kultaajassa. Nyt on ei ole pelkästään toinen jalka siellä, vaan ollaan molemmat jalat on menty sinne siinä niin kuin puhtaassa uudessa ajassa, siinä hyvässä aikalinjassa mennään nyt. Ja sitä ei tule enää mikään muuttamaan. Se, miten tämä tulee pieniä juttuja ja selvittelyjä ja ihmisiä herää enemmän, mutta nyt ollaan niin kuin siinä, että voidaan niin kuin ottaa se tarkkailija asema ja aika hyvin, ei tarvitse stressata enää kauheasti. Niin nyt vasta se hyvyys voittaa ja mennään, että Trumpin jälkeen tulee Kennedy. Eli Kennedyn suku ja Trumpin suku on tämmöisiä valittuja sukuja. Ja ne ovat myös tällaisia sukuja, jotka tekevät yhteistyötä kosmisten olentojen kanssa, tai valonveljeskunnan ja muiden kosmisten valojoukkojen kanssa. Ja silloin kun hallitsijalla tai politiikalla on kosminen apu valon puolelta, niin silloin kukaan ei voi sitä valoa estää. Eli tuossa aamulla, kun kävin sitten tuossa kahvilla, voittoiloisilla kahvilla vauvani kanssa, niin kuulin radio, siinä hissiradiossa tuli tämmöinen laulu kuin When You Know, You Know. Se tarkoittaa sitä, että kun me tiedämme, että se valo on voittanut, niin me voimme olla täysin rauhallisin mielin. Trumpin aikana tai edelliskaudella niin ei ollut ollenkaan sotia, eli mä näen, että Ukrainan sota loppuu. Myöskin tämä Israel-Palestiina-konflikti, Israelin tarve laajentaa maa-alojaan ja tappaa palestinalaisia, niin se lopetetaan. Trump on aiemminkin saanut tämän Israel-Palestiina-konfliktin selvitettyä. Siitä ei vaan tahallaan ole uutisoitu missään vaiheessa täällä Euroopan puolella. Eli jos sä luet venäjänkielisiä uutisia, arabiankielisiä uutisia, intiankielisiä uutisia, sä saat tällä hetkellä oikeampaa tietoa. Joo. Muistan, mä itse olin Israelissa 2019, niin siellä puhuttiin tästä, että kuinka Trump oli tehnyt sen rauhan Israel-Palestinan välillä joksikin aikaa, kunnes sitten Biden tuli sit sen sotkemaan. Eli nyt me ollaan valon puolella, ja se tarkoittaa sitä, että asiat alkavat rauhoittumaan. Tämä EU-natsi-aikakausi alkaa olla ohi. EU on pääsyyllinen tähän koronapandemiaan, tähän inflaatiolamaan, mikä meillä on Euroopassa. Eli Euroopalta vie kaikista kauiten aikaa nyt tueta tästä 4 vuoden ajasta. Eli nämä kehitysmaat, niin sanotut kolmannet maat, alkaa nousta oikein kunnolla. Myöskin vähän tämmöiset niin kuin Aasian maat. Euroopalla kestää kaikista kauiten. Mä koen, että se on myös karmallinen asia, koska satoja vuosia Eurooppa, eurooppalaiset ja Euroopan hallitsijat ovat orjuuttaneet esimerkiksi Afrikkaa. Ollaan viety kahvia, timantteja, kristalleja, kultaa, öljyä. Kaikenlaista on varastettu niin kuin ilman lupaa näistä kolmansista maista. Ja nyt me tavallaan niin kuin energiassa maksamme sitä karmalla, että eihän kukaan voi loputtomiin orjuuttaa tai hallita muita maita. Eli tässä on niin kuin Euroopalla myös tämmöinen niin kuin karmallinen aika tällä hetkellä, tällä vuosikymmenellä. Mutta olen tosi huojentunut, ja tuossa kun tulin sitten sieltä kahvilasta kotia, niin mulla ilmestyi näitä tämmöisiä valonkosmisia olentoja. Ne sanoi, että tämä työ on nyt, suurin työ on tehty. Ja nyt lähdetään jälleen rakentamaan sitten asioita, ja NATO ja nämä muut höpöseurat niin lopettavat lopultakin sitten toimintaansa. Milloin ne lopettavat? Siis täällä kun on lennellyt näitä Tampereella Naton koneita, niin ne hiljalleen lentävät tässä, ja mulla on käynyt myöskin tällaista avaruudellista porukkaa täällä kertomassa, että NATO on enää semmoinen nimellinen järjestö, joka vaan lentelee tuossa noin, että ei ne sen kummemmin voi mitään tehdä, koska todellinen valta on jo sitten näillä valkohatuilla, eli valon puolen edustajilla. Että meillä on niin kuin maailmassa erilaisia voimia. Meitä on niin kuin tähän asti hallinneet pimeyden voimat, mutta nyt me ollaan saatu muunnettua se, ja ihan siitä on merkkinä tämä Trumpin voitto. Olen tosi iloinen. Hieno homma. Anita on taas kiireinen nainen, aina puhelin soi lähetyksiä noissa videoissakin. Ja en ihmettele. Mutta mennään varmaan sitten Ylen itkuun, koska mun mutsi ei pystyisi katsoa näitä lähetyksiä yhtään. Joo, mennään ihan tähän tämmöiseen moodiin sitten. Okei, juu.
Mä oon katsoa se, että missä tulos menee nyt tällä hetkellä. Mä en tiedä, onko tää nyt sit se 14.42. On tää minuutti sit päivittynyt. Ja 276 ja Trumpilla 270 tarvittiin. Eli, mutta tää tulee, täällä on muutamia osavaltioita vielä, mitkä menee sillä varmasti missä se oli No Wisconsin on laskettu 99%, ja siinä Trump johtaa jo, niin se on aika lailla menossa Trumpille. Ja täällä oli muitakin sitten muutama semmoinen, mitkä on republikaanisia valtioita, että ne yleensä menee aina republikaaneille. Ja tällaista New Hampshire ja toi 4 pisteen juttu on menossa Harrisille, mutta Trump on voittanut tänne jo, mutta se saa tuosta 2-3 napsittua aika varmasti vielä, niin kuin osavaltiota, eli se menee jonnekin 290 tai jotain yli, mutta se nähdään sitten, mikä se lopullinen tulos on, mutta sitten tulee aika lailla murskavoitto, eli tuon verran se, tällä se tällä hetkellä menee, mutta varaudutaan nyt tähän, kun Trumpista tulee presidentti, tulee jättitullit ja sitten Putin valtaa maailman heti sen jälkeen, että näinhän se on. Et Trump ja Putin tulee henkilökohtaisesti vetää jokaista suomalaista turpaan, eli me pistetään tuonne jokaisen kaupion, Orpo soittaa Trumpille, niin Trump sanoo sitten, että okei, no niin, pistäisi nyt jokainen suomalainen sinne riviin, että kaupungissa ihmiset menee riviin kauppatorille, ja sitten Trump ja Putin menee siellä sitten vuorotelle vetää jokaista turpaa. Että näinhän se tulee menemään. Että tämä on ihan niin kuin faktuaalista tietoa. Niin kuin Ylellä on tämmöistä hyvää tietoa. No. Tarkoittaa varautumista epävarmuuteen pahimmillaan kauppasotaan. Tai sitten Trump on sen verran hyvä peluri, kun hän yleensä on, että hän luo hyviä diilejä. Hän näyttää nyt sen, millaisia ovat nämä EU-tullit, mitä meillä on ainakin Suomen, jos Amerikoista tilaa, niin kuin EUn sisällähän se kulkee ilmaiseksi, mutta sitten esimerkiksi Venäjän suuntaan ei, ja USA suuntaan ei, niin se, että me otetaan siitä jo välistä, niin pitäisikö tehdä molemmin suuntaisesti se, että ei otettaisikaan. Niin Trump nyt selvästi näyttää sen, että se, mistä häntä syytetään, on se, mitä EU ja Suomi koko ajan on tehnyt. Eli tämä on aivan niin kuin yleisalaisin häräpyllyy tämä uutismatti. Mä en oikeastaan edes jaksaisi. Ja se, että jotenkin vaikuttaisi työpaikkoihin. Jos nyt ihan puhutaan suoraan, niin tässä ihan muutaman vuoden aikana, niin koko ajan on irtisanottu ensinnäkin valtion omista duuneista on irtisanottu koko ajan porukkaa. Postissa uudistettiin ja sieltä lähti 3000, sitten lähti 2000 ja niin edespäin. Siellä on varmaan lähtenyt ihan muutaman vuoden aikana niin kuin siis jos puhutaan viidestä vuodesta vaikka, niin kyllä sieltä on 10 000 ihmistä ainakin irtisanottu. Että mitä helvettiä? Ja sitten tämä, että muutenkin koronajutut ja muut, niin vedettiin niin kuin firmoja alas ja nyt täällä mamika on täällä päällä, niin ei tämä ole mitenkään Trumpin homma. Että meillä on nyt jo helvetisti työttömiä. Ja sitten samaan aikaan, kun meillä on semmoinen systeemi, että meillä voisi olla 4 tunnin työpäivät ja voitaisiin saada saman verran rahaa. Se ei tietenkään kelpaa, vaan nyt kun enemmän ja enemmän koneet hoitaa juttuja tehtaissa ja muissa, niin totta kai sitten ei tehdä siltä, että hei, ottakaakin lyhyemmät työpäivät ja maksetaan teille enemmän palkkaa. Ei, vaan kun koneet hoitaa, niin potkitaan puolet ihmisistä ulos, koneet hoitaa loput, ja sen sijaan, että maksettaisiin vaikka niillä lopuille sitten parempaa palkkaa kuin ei tarvita enää niin paljon työntekijöitä, että raha onkin enemmän, niin ei, kun se menee ahneen pomon tilille. Niin raha. Eli meidän pitää nyt sopeutua, ja meidän pitää nyt, tämä yhteiskunta pitää rakentaa nyt ihan täysin uusin. Meillä on koneet jo, mitkä hoitaa täällä paljon juttuja, niin otetaan ne hyötykäyttöön, ja se, meidän pitää ymmärtää se, että tämä rahan kierto on aina ollut illuusio muutenkin. Että ei niin kuin ketään syö, ei ketään tarvitse sitä rahaa, se on rituaali, mitä tehdään aina sen niin kuin sen prosessin välissä, että okei, sä tulet hakemaan multa kynän, niin anna siinä joku vitu lehti siinä välissä,
lehdenpalanen välissä ja sitten mä annan se jollekin toiselle sen puulehden sitten, kun on syksy. Et niin kuin, ei tässä ole mitään järkeä siinä omassa. Ja sitä, sen ympärille, sen rituaali ympärillä on tehty kaiken maailman kassakoneet ja hihnat ja pankkiirit ja kelat ja sossut ja kaikki tämmöiset, mitkä niin kuin on turhaa resurssia. Turha materiaali menee sinne, turhaa työaika menee sinne, turhaa ihmisten energia menee sinne. Ei me tarvita sitä. Eli miten hommat toimii on se, että okei, mä haluan ruokaa, mä menen hakemaan sitä joltain, joka on tehnyt sen ruoan, se ihminen on tehnyt sen ruoan, se on kasvattunut, se on kuljetettu. Siellä on ne ihmiset, mitkä siellä tekee sen homman. Koneet tekee nyt sitä paljon siinä samassa. Niin se on se mikä homma, mikä pitää toimia, eli ne resurssit. Eli materia, ruokaa, kaikki tämmöiset, energia ja sitten ihmisvoima, työvoima, koneen tekemä voima, niin edes. Nämä on se, mikä on se, mitä me tarvitaan. Se raha on siinä, se illuusio ollut. Ja Trump tuo nyt selvästi näitä traumeja sitten pintaan tullina. Mitä sitten täällä Yle väittää 10 asiasta, mitä Trump on, ja miten nämä sitten on spinnattu, niin katsotaan. Tämä projekti 2025, Trump ei ole siinä millään tavalla mukana. Tämä vieläkin Yle jaksaa levittää tätä propagandaa, mikä on debunkattu useita kertoja. Trump on itse sanonut, projekti 2025 porukat on sanonut, että Trump ei ole siinä millään tavalla mukana. Okay? Eli Yle valehtelee kerran. Pitääkö tässä laskea nyt Yle valheet sitten? Tiukennuksia maahanmuuttoon, ne varmasti pitää totta tuo ainakin. Siellähän on nyt kamala on pitänyt rajan auki ja päästänyt sinne hirveästi, olikohan nyt yli, oliko se 300 000 vai mikä se luku, aivan valtava luku se oli, että siinä niinku laittomia maahanmuuttajia, mistä oli sitten laskettu, että siellä oli niinku tuhansia rikollisia, eli on omassa maassaan tuomittu murhista ja raiskauksista ja tämmöisistä, ja sitten ne on halunnut sitten pakoon sitä niinku omaa tuomiota maassa, niin ne on sitten päästetty suoraan Amerikkoihin tälleen. Että eihän se maahanmuutto ole ongelma. Se, että sinne, että Suomea esimerkiksi tulee niin kuin jostain maista jonkin verran porukkaa, mitä me tänne halutaan ja niillä on paperit ja me tiedetään, että ne on ihan hyviä tyyppejä ja ne tulee tänne niin kuin auttaa Suomen asioista tai muuta töihin tai työttömäksi tai mitä tahansa. Mutta että ne, niin kuin on, ne ei tule ekana niin kuin murhaa porukkaa, niin eikö se olisi ihan järkevää, että tullaan laillisesti. Tai sitten avataan suoraan vaan, että okei, ei miksi meillä on passit sitten suomalaisilla, että niin kuin okei, heitetään passit roskikseen ja jos mä menen johonkin töihin, niin ei muuta todistaa, ketä mä oon, ja se vaan siirtää mun tilille rahaa ja tälleen. No parauksia, joo, inflaatiot, verot, eli siellä tulee ekonomia nousemaan, työpaikkoja tulee tulemaan, niin kuin viime kaudella Trump on todistanut sen, ja sehän on bisnesmies, ei se olisi miljardööri, ja samaan aikaan niin kuin miljoonien velassa, eli se osaisi hoitaa sitä systeemiä. Siis ymmärtäkää se, että jokainen miljardööri on helvetimoisissa veloissa. Miksi? Miksi isot yritykset on helvetimoisissa veloissa muun muassa? No sen takia, että kun siitä velasta ei tarvitse maksaa sitä helvetin sitä pitää maksaa korko, mutta sä et velasta joudu maksaa veroa. Tuloveroa sä joudut maksaa tuloista, mutta sitten jos sun velkaa on enemmän kuin sun ne, niin sä et joudu maksaa. Se on tätä laillista verokikkailua, verosuunnittelua, mitä sitten tehdään niin Suomessa kuin Amerikoissakin. Ja jos se sitten on huono juttu, että Trump nyt sitä käyttää, niin kääntäkää se koko systeemi ylös alaisista. Siellä on Pesos ja kaikki muutkin on tehnyt sitä samaa verokikkailua aina. Ja Suomen poliitikot, siellä on Sveitsin tileillä, Panaman tileillä, sitä on laillista sekä laitonta, mitä nuo poliitikot tekee valitettavasti. Ja korruptio rehottaa Suomessa. Pitäisi katsoa se oma napa, pitäisi puhdistaa ekaksi ennen kuin lähdetään pikkurillalla sörkkimään jonkun toisen navan reunoja. Ei tässä ole mitään uutta. Tässä on nyt vaan, eikä mitään semmoista, mistä pitäisi niin kuin kauheasti kiinnostua. Pornokielto valitettavasti. Projekt 225. Voi vittu. Tässä on niinku, kun tämä on tämä 2030 ideologia, mitä WEF vetää, mikä on niinku hienosti kuvailtu juttu, mutta siellä taustalla on niinku pimeät suunnitelmat ja isot verotukset ja muut.
Niin ne on niinku, tuntuu, että tämä on niinku luotu keppihevosena nyt tämmöinen sitten, mistä sitten Trump on tässä, ja tämä on nyt paha, kattokaa tämmöinen, ne kieltää nyt pornon sinulta. Että niinku, et se on aina se huomio siirtää tämmöisiin juttuihin, missä Trump ei edes ole mukana. Tämä on aivan niinku hullu. Ja nyt mennään tota, tämä on niinku parasta yleensä, tämä on niinku sitä parasta. Eli se, kun katsoo, mitä Trump itse oikeasti puhuu, ilman mitään analyysejä, ilman mitään spinnauksia, mitä tuossa, me annettiin Ylelle nyt aivan liikaa aikaa tässä jo. Ja Yle ei ole todellakaan ollut ansainnut sitä, edes Yle Suomessa. Yle ei ole pahin, että on siellä Iltalehti, Ilta-Sanomat, Hesari, mitkä on sitä paskaa, oksennuspaskaa. Ja Yle on pelkkää paskaa. Mutta tota, mennään katsoa tämä, mitä Trump itse sitten, tässä on voiton puhe. Ja siellä nyt kansa on yhdistynyt ja tota, Trump on se legitimiteettisesti laillisesti valittu kansan valitsema presidentti. Media ei siellä valitse, vaikka Trump, toi Kamala nyt vedettiin hatusta siellä muutaman kuukauden niin kuin mediakampanjalla, se on yhtäkkiä maailman paras ihminen, ketä ei ole aikaisemmin tuntenut. Mä en edes tyyliin tiennyt, että se on niin kuin ollut siellä varapresidenttinä. Ei sitä ollut koskaan missään ollut näkyvästi ja muuta. Se on ollut ihan nobodysta ennen. Se ei, ole, niin kuin, ei silloin mitään... Niin kuin, ei, jos siitä olisi tullut niin kuin pressa, niin se olisi ollut se maailmansodan tota, johtaja siellä. Mutta tota, mennään katsomaan tämä. Thank you very much. Wow. Well, I want to thank you all very much. This is great. These are our friends. We have thousands of friends on this incredible movement. This was a movement like nobody's ever seen before. Ja tämä on aivan mahtavaa. Mä tuun jo tässä ennustamaan, että Trump tota, kehuu tässä todella isoin sanoin ainakin viittä ihmistä. Ainakin viittä ihmistä. Se on aina sen tapana, että... Thank you, this is huge. Tämä on maailman paras ihminen tälleen. Ja silleen se on päässyt piireihin mukaan ja se on edelleen sen tapa, että sehän on aikoinaan kehunut tota, PDDä muun muassa, että se on hänen paras kaveri tällaista. Hän on niin kuin, tuntenut julkispiireissä todella paljon porukkaa. Se on mennyt sieltä sisään, sieltä systeemin omista lonkeroista sisään niin sanotusti. Se ei ole saavuttanut tätä asemaa. Se ei pystyisi tekemään isoja muutoksia ja parantaa maailmansa olosuhteita, ellei se olisi mennyt näistä illukuviosta sisään. Mutta se on musta hevonen, häntä ei pysty nämä illut hallitsemaan, ja sen takia koko media oli häntä vastaan, koska mediahan on ollut illujen hallinnassa, varjoporukoiden hallinnassa, ja valo on nyt voittanut jo. Näin voitaisiin sanoa. And frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country, and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. And every citizen, I will fight for you, for your family and your future. Every single day, I will be fighting for you. And with every breath in my body, I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve. This will truly be the golden age of America. That's what we have to have. This is a magnificent victory for the American people that will allow us to
Make America Great Again. Oh, and in addition to having won the battleground states of North Carolina, I love these places, Georgia, Pennsylvania, and Wisconsin, we are now winning in Michigan, Arizona, Nevada, and Alaska, which would result in us carrying at least 315 electoral votes, but but it's much easier doing what the networks did or whoever called it, because there was no other path. There was no other path to victory. We also have won the popular vote. That was great. Very proud of it. Thank you. Thank you very much. Thank you. Now, winning the popular vote was very nice, very nice, I will tell you. It's a great feeling of love. We have a great feeling of love in this very large room with unbelievable people standing by my side. These people have been incredible. They've made the journey with me, and we're going to make... Ajatta on ihana natsi kokoontuminen tuolla, kyllä. Aivan ihan. Make you very happy. We're going to make you very proud of your vote. I hope that you're going to be looking back someday and say that was one of the truly important moments of my life when I voted for this group of people beyond the president, this group of great people. America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate. Wow, that's good. And the Senate races in Montana, Nevada, Texas, Ohio, Michigan, Wisconsin, the great Commonwealth of Pennsylvania were all won by the MAGA movement. They helped so much. And in those cases, every one of them, we worked with the senators. They were tough races. And I mean, the number of victories in the Senate was absolutely incredible. And we did tele-rallies. We did tele-rallies with each one of them. And sometimes we did two or three for, and it was amazing to look at all of those victories. Nobody expected that, nobody. So I just wanted to thank you very much for that. And you have some great senators and some great new senators. And it also looks like we'll be keeping control of the House of Representatives. And I want to thank Mike Johnson. I think he's doing a terrific job. Eli siellä on sama aika ollut sitten noin edustajamiehet. Niitä on valittu ja sitten senaattia. Ja niissäkin republikaanit nyt johtaa sitten, että niillä on niin kuin enemmistö. Joka tarkoittaa sitä, että on helpompi luoda sitten lakeja ja muuta, koska jos Trump kirjoittaa jonkun exit orderin, niin ne menee tiettyjä systeemejä ja perustetaan lakeja, niin menee tiettyjä systeemejä ja sitten siinä tarvitaan sitten senaatin tuki, mitä näin sitten meneekin. Niin tällaista. Terrific job. I want to also thank my beautiful wife Melania, First Lady. Who has the number one best-selling book in the country. Can you believe that? Oh, no, she's done a great job. Works very hard to help people. So I just want to thank her. But I want to thank my whole family, my amazing children, and they are amazing children. Now, we all think our children are amazing. Everybody here thinks their children are amazing, but
That's a good thing when you think they are. But Don, Eric, Ivanka, Tiffany, Barron, there's Laura, Jared, Kimberly, Michael, thank you all. What a help. Siitä alkoi kiitoskierros, mutta täytyy sanoa, että toi kyllä kiitos tulee tippalinssiin, koska kyllä heidän perhe on niin kuin lähimpänä, että näinhän se menee. Että läheiset on aina ne tärkeimmät ja ilman niiden tukea Trump ei olisi päässyt näin pitkällä muutenkaan. Että my father-in-law Victor is tremendous, and we miss very much Melania's mother, Amalia. We miss Amalia, don't we, huh? She would be very happy right now, standing on this stage. She'd be so proud. She was a great woman, that one. Beautiful inside and out. She was a great woman. I want to be the first to congratulate our great, now I can say, Vice President-elect of the United States, J.D. Vance. And his absolutely remarkable and beautiful wife, Usha Vance. And he is a feisty guy, isn't he? You know, I've said, go into the enemy camp. And you know, the enemy camp is certain networks. And a lot of people don't like to, sir, do I have to do that? He just goes, okay. Which one? CNN, MSDNC? He'll say, all right, thank you very much. He actually looks fine. He's still like the only guy I've ever seen. He really looks forward to it. And then he just goes and absolutely obliterates them. Say a couple of words. Wow. Well, Mr. President, I... Tämä on aika hyvä, tota, silleen, Trump on yhdistäjä, sillanrakentaja. Ja tota, se pystyy koulimaan ihmistä parhaat puolet esille ja tota, löytämään oikeita tyyppejä ja sitten se myös testaa niitä, että sillä on paljon niin kuin, lähipiiriä ja sitten se saattaa potkia sieltä ulos niitä, mitkä ei pärjää siinä tai ei osaa tehdä sitä duunia niin kuin pitäisi. Ja tota, tämä J.D. Vance on nyt ollut mulle ihan uusi, niin kuin, en ole, no sanotaan ehkä 5 minuuttia kuunnellut hänen jotain haastista jostain CNN:ltä muuta, tota, tai joku klippi oli siitä, niin tota, hän on ainakin siinä klipissä, tai niissä kahdessa, mitä mä katsoin jotain, niin tota, hän tykitteli ihan hyvin kyllä siellä päkkiin, koska siellä niinku on, no tää kissa-koira-keissiä, mitä olikaan, niin tota, vahvasti pitää vaan puolensa ja ei niinku alistu niissä ja pysyy niissä faktoissa, mitkä hän on saanut tietoonsa. Vaikka faktat välillä taistelisi keskenään, niin tota, hän on selvästi pitää se oma pintansa ja tälleen. Ja on puolustanut Trumpia myös. Ja tota, vaikuttaa hyvältä tyypiltä, mutta vähän tämmöinen musta hevonen mulle, että miten hän tulee sitten varapresidenttinä toimimaan, niin tota, se jää nyt vähän auki, että täytyy vähän tutustua. Mutta tässä nyt Trump on ainakin luonut semmoista toivoa mulle, että tämä on niinku tulee olla hyvä tyyppi, vaikka mä aluksi ajattelin, että hän ei välttämättä olisi, mutta Trump on tota, mestari valitsemaan kyllä oikeita henkilöitä, että varmasti tässä on ollut oikea valinta. I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America. Kaiken mediapommituksen, kaiken mediavihan, kaiken mediapsykoosin, kaiken median haukkumisen jälkeen on haukuttu niin J.D. Vanceä kuin Trumpia, no Trumpia tietysti 95% Vanceä pikkasen. Niin Suomessa, maailmalla kuin Amerikoissakin, kun valitettavasti Suomessakin media vaan kääntää ne jutut. Niin kuin Teemu Selän sanoi, niin kuin mä oon sanonut ennen Teemua ja niin kuin Teemu on sanonut ennen kuin nämä on tullut. Te tiedätte homma, te olette tiedätte tämän kauan.
Niin tästä huolimatta tämä näytti sen, että ihmiset ovat hereillä ja media ei edelleenkään. Media on menettänyt valtansa, sanotaan näin. Ihmiset on nyt se media. Ihmiset on. Se ei riitä, vaikka olisi hyviä kirsikan poimittuja faktoja. Se ei riitä, vaan ihmiset haluaa sen kokonaiskuvan. Ne haluaa nähdä, mitä siellä taustalla on, miten nämä hommat menee ja niin edespäin. Ja ne näkee sen pulssitin läpi jo. Ja tämä kertoo sen. Trumpin voitto kertoo sen, että se varjoelitti, jos sitä saa nyt käytään tässä, niin on menettänyt täysin hallinnan. Se korttitalo on nyt täysin kaatunut. Ja nyt siellä alkaa välittömästi rakoilla ja se, että lähdetään maasta pois ja niin edespäin. Ja sitä mä oon niin kuin toivonut. Siellähän moni on lupas, muistaakseni viime kaudella, että jos Trumpi voittaa, niin lähtee pois. No toivottavasti nyt lähtee sitten Hanksit ja muut sitten menemään. Hanksit ja muut sitten menemään, että siinä on syynsä varmaan, miksi he lähtee, koska he pelkää sitä, että heidän juttunsa selviää nyt sitten. Eli kaikki, mitä Trumpista on syytetty, ne sitten kun saadaan selville ne, että ketkä Trumpia ovat syyttäneet, mitä he itse ovat tehneet, niin se on paljon kamelampaa se, missä Trumpia edes syytetään. Että se, mitä he on tehnyt, on paljon kamalampaa. Joo. Osuva meininki. Ja Kamala Harris jää historiaan unohdettuna henkilön. Ketä ei muistaa häntä? Hän oli täysin nobody ennen, kun media nosti hänet kartalle, ja hän tulee kuolemaan nyt tästä täysin pois. Hänellä ei ole mitään saavutuksia muuta kuin, että hän on musta nainen, mikä oli ennen intialainen nainen, ja siis se onkin sitten, tai että hän niin kuin koitti transuttaa. Ja jos tämä nyt saavutukseksi haluaa sanoa, hänellä ei ole mitään oikeasti, ihmiselle ei jää mieleen mitään, mitä hän on sanonut tai niin kuin tehnyt tai mitään muuta kuin vetänyt Amerikkaa alaspäin. Ja näin se vaan on. And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership. Thank you very much. He's turned out to be a good choice. I took a little heat at the beginning, but he was, I knew the brain was a good one, about as good as it gets. And we love the family, and we're going to have a great 4 years, and we're going to turn our country around, make it something very special. It lost that little thing called special. We have to make it so. We're going to make this so great. It's the greatest country and potentially the greatest country in the world by far. And right now, we're going to just work very hard to get all of that back. We're going to make it the best it's ever been. We can do that. If we had to wait longer, I don't know. It was going bad, and it was going bad fast. We're going to have to seal up those borders, and we're going to have to let people come into our country. We want people to come back in, but we have to let them come back in, but they have to come in legally. They have to come in legally. Let me also express my tremendous appreciation for Susie and Chris, the job you did. Susie, come here. Come here, Susie. Chris, come here, Chris. Susie likes to stay sort of in the back, let me tell you. The Ice Maiden. We call her the Ice Maiden. What? Come on, Chris. Come here, Chris. Susie likes to stay in the background. She's not in the background. Come here, Susie. This was unexpected, but I just want to thank, obviously, President Trump for this journey. It was a great one, and he's a hell of a candidate. And he's going to be a hell of a great 47th president. And this team that we had, the best team. 2 weeks ago, and I saw that rocket, and I saw it coming down. I saw it. It was, when it left, it was beautiful, shiny white. When it came down, it didn't look so pretty. It was going 10,000 miles an hour, and it was burning like hell. I said, what happened to your paint job? He said, we've never made a paint that could withstand that kind of heat.
But I saw it come down and turn around. And it was, you know, it's like 22 stories tall, by the way. It looks a little smaller than that, but it's big. And it came. Hän puhui tuosta Muskin niistä uusista raketeista ja siitä, miten se Trump oli siellä paikan päällä katsomassa, miten ne toimii. Niin down and down, and you saw that fire burning. And I'm saying, only Elon can do this. It must be an Elon. And I tell the story. I told it last night. I had a man on the phone. I had the screen muted, no sound. I was talking to a very important man, happens to be here. And that very important guy, one of the most important people in, I would say, the country, actually. But, you know, I was president, and now it looks like I was going to be maybe president again, so I figured I could ask him to hold. So I asked him to hold. And because, especially because you're going to be president again, always up here someplace. What happened to Bryson? Where is he? Bryson! Americans across the nation who have always been the heart and soul of this really great movement. We've been through so much together, and today you showed up in record numbers to deliver a victory like, really, I probably like no other. This was something special, and we're gonna pay you back. We're gonna do the best job. We're gonna turn it around. It's got to be turned around. It's got to be turned around fast, and we're going to turn it around. We're going to do it in every way, with so many ways, but we're going to do it in every way. This will forever be remembered as the day the American people regained control of their country. So I just want to say that on behalf of this great group of people, these are hardworking people. These are fantastic people, and we can add a few names like Robert F. Kennedy Jr. He came in. And he's going to help make America healthy again. And now he's a great guy, and he really means it. He wants to do some things, and we're going to let him go to it. I just said, but Bobby, leave the oil to me. We have more liquid gold, oil and gas. We have more liquid gold than any country in the world, more than Saudi Arabia. We have more than Russia. Bobby, stay away from the liquid gold. Other than that, go have a good time, Bobby. We're going to be paying down debt. We're going to be reducing taxes. We can do things that nobody else can do. Nobody else is going to be able to do it. China doesn't have what we have. Nobody has what we have. But we have the greatest people also. Maybe that's the most important thing. This campaign has been so historic in so many ways. We've built the biggest, the broadest, the most unified coalition. They've never seen anything like it in all of American history. They've never seen any young and old, men and women, rural and urban. And we had them all helping us tonight, when you think. I mean, I was looking at it, I was watching it, they had some great... Hieno voitto, kyllä. Oliko täällä vielä jotain? Täällä on näitä valheita. Trump on tunnettu siitä, että hän luo epävarmuutta ympärille. Trump on tunnettu siitä, kenen mielestä? Tämä niin kuin tässä luodaan niin kuin tällaisia mielikuvia faktoja, tuputetaan tällaista, että Trump olisi mukaan tunnettu. Eikö toi Trumpin viime kausi ole niin kuin näyttänyt mitään? Tässä pitäisi lukea, että Bidenin ja Kamalan kausi toi epävarmuutta ympärilleen. Trumpin kautena työllisyys kasvoi, rikokset väheni, niin edespäin. Tämä on niin miten voi olla näin ylösalaisin? Ketä näitä kirjoittaa? Nyt mä haluan nähdä niin tämän kusipäätoimittajan nimen täällä. Toisaalta en ihmettele, jos ei lue. No ei tietenkään lue toimittajan nimeä täällä. Siis nämä on näin tämän verran nössäjä, että ne kirjoittaa paskaa ja ne ei niin kuin, edes nimeä ei tässä lue. Mä sanon asiat nyt niin kuin ne on. Tämä on täyttä paskaa ja no tässä se on. Ulla Malminen.
täytyy kyllä Ulalle sanoa, että ei ole sun duunis tämä. Mä ymmärrän sen, että sua on niin kuin pyydetty tekemään nyt tämän kaikkesi mahdollisimman kriittinen artikkeli Trumpista ja haukkuu se pystyy tällä hienoin sanoin. Mutta ehkä sä voisit tehdä jotain muutakin duunia sitten. Saako tämmöiset uutisoinnit sinut hyvälle mielelle? Onko kiva kirjoittaa paskaa muista ihmisistä? Tai kääntää suoraan jonkun amerikkalaisen demokraattilähteen juttua? Sitten täällä on Tuuli Koivu, analysoitu, Nordean pääekonomisti. Okei, mä pyydän tässä nyt vähän anteeksi myös, mä otan myönnän virheen, eli tässä on tämä Tuuli Koivun kommentti, mihin tämä nyt liittyy. Tässä on tämä Tuuli Koivun kommentti, mutta tähän on sitten liitetty, tämä Ulla Malminen on lisännyt, tai joku päätoimittaja on lisännyt tämmöisen paskan tähän. Mutta se, mikä on ne fakta, niin mistä, tai niin kuin, mitä Trump puhuu, niin katsotaan, kampanjoidessaan Trump puhui paljon tullesta, mutta on epävarma, miten niitä laitetaan toimeen. No sen tietää Trump itse nytten, ja mitä ihmeellistä siinä on. Se ei ole vielä pressa, sitten kun se on, niin sitten katsotaan. Trump haluaa pitää talouskasvun korkeana Yhdysvalloissa. Anteeksi, laittaa sen taas kasvuun. Siis pitää talouskasvun. Trumpin aikana se oli korkealla, nyt se on laskenut, se on mennyt alas niin kuin Suomessakin, se on lama päällä. Trump haluaa sen takaisin ylös. Make America great again. Mikä tarkoittaa kasvaa vientimarkkina. Mutta jos vientimarkkinoista torpedoidaan, tuonti tulee ulkomaille ja vähemmän palasia USA kasvavista kakusta. Vienti, tuonti, niin edespäin. All right. Aika näyttää, mutta mä veikkaan, että en ihan luottaisi ihan ekana tämmöiseen Nordean pääekonomistiin, koska Nordea ei saa omaa pankkisysteemiä edes toimimaan. Ihmiset ei ole pystynyt maksamaan laskuja, ei pysty lähettämään rahaa, ei pysty nostamaan rahaa tililtä. Ja se on kestänyt monta kuukautta, niin voisiko Tuuli vaikka niin kuin keskittyä siihen, että se saataisiin homma toimimaan? Okei, se ei ole sen duuni kyllä, mutta anyways. No, Yhdysvallalla on jo vastatulle, ja muun muassa Suomesta on se vienti tuli siinä. Mikäläisiä yrityksiä vientimarkkia on niin tärkeä kuin eurooppalaisille yrityksille? Nyt puhutaan USAsta. Eikö Yhdysvaltain talous ole kasvanut juuri paikallisen kulutuksen vuoksi? Yhdysvaltain. Sikäläisiä yrityksiä vientimarkkina ei ole niin tärkeä kuin eurooppalaisille yrityksille. Ei kysytty sitä. USA:n kulutus on maailmantalouden suurin kasvuveturi ja se on kehittynyt pandemian jälkeen yllättävän hyvin. Vaikka yhdysvaltaiset sanovat kyselytutkimuksessa, että he eivät luo talouteen, kulutus on jatkanut kasvuaan kuin juna. Kulutus varmasti on, mutta kyllä se talous on siellä on vetänyt aikamoiset niin käppyrät. Et jos vertaa siellä on esimerkiksi kananmunan hinta niin 30% kalliimpi. Tämän kamala myös itse myöntää siellä. Öljyn hinta on kalliimpi ja niin edespäin. Ja siellä on monet asiat sitten on niin kuin huonontunut. Ja mulla oli se tilasto tuossa koneella, mutta mä en tiedä, kaivaa sitä noin vitun tylsiä tilasta. Jos ihmisillä on varaa kuluttaa EU:ssa, mitä vienti voi vetää? No vittu, ne kuluttaa. Se lisää USA:n sisäisten siellä, että siellä käytetään omia tuotteita, siellä valmistetaan ja niin edespäin. Se lisää sitä vaurautta. Se raha ei kulje ulospäin. Silloin se pysyy USA:ssa ja se lisää vaurautta. Se on niin yksinkertaista. Että jos mä kulutan friendin kanssa, me siirrellään rahoja vuorotellen toisillemme, niin meillä pysyy se raha meidän kahden sisällä. Mutta jos me ruvetaan siirtämään sitä tonne ja tonne, niin sitten meillä jää vähemmän. Se on niin yksinkertaista. Okei, ei näitä pysty edes lukemaan. Nämä on niin tylsää. Jos Trump haluaa jatkaa lopputulosta, no Biden on se on tässä pelissä mukana. Mä sanoisin, että se on vähän enemmän niin kuin Trumpin puolella tässä. Kaikki, mitä tuommoinen seniili, dementoitunut mies sanoo, niin se on vaan hyvä. Se on hyvä, että se on niin kuin vastaan, koska se on niin kuin se on ne kasvot sille, mitä tämä vastapuoli on. Joo.
Okei, eiköhän tässä ollut tarpeeksi. Mä toi varittavasti lähti 2% mun älykkösosa väärästä pois, kun mä luen nyt Ylen uutisia, mutta mä jään tänne sitten palautumaan. Onneksi Anitasta sai vähän energiaa tuossa. Ja tota, pidetään voitojuhlat sitten. Katsotaan ehkä, jos tuolla on jotain striimejä jossain, niin ehkä yhdyn sinne mukaan sitten seksuaalisesti itse. Ja tota, sukupuolielimellä ineen. Vaan siis tota, internetin kautta. Kyllä te tiedätte. Nyt saa vähän juhlia ja vähän irrotella. Ja ei pidä ottaa asioita kaikkia niin vakavasti. Eli tota, tässä on tämä kamerajuttu. Pistä sen tuohon. Morjes.